No niin, se olisi virallisesti mustavuoren avajaispäivä ja samalla täällä on sitten DH-kisat käynnissä, eli toinen puolisko rinteestä on aika lailla omistettu sille toiminnalle. Mutta tästä se kausi lähtee. Radat alkaa olla aika hyvässä kunnossa ja homma toimii. Ajaks puuta päin? Sattuko pahasti? Ihan liian rennosti tulin taas. Ota hetki happea. Pysy hyvinkään. Mä heitän tästä vivun. Hetki. Suoraan olkapäin. Joo. Kolari! Siinä oli menoa ja meininkiä. Vähän irtosi. Vortaksi. Aja, aja! Mä tuun ohi! Ja se oli siellä pusikossa. Kivi. Oliko se ötökkä siinä? Yksi kivi. Ötökkä. Täällä mitään osaa. On, on. Kuinka monta Trail Crewn jäsentä tarvitaan laittamaan litkua renkaaseen? Miksi sä edes laitat tätä? Ei se pidä. 10.
Monta millilitraa mennyt? Laitetaanko Aritolta? Jos sä laitat sinne sitä sefalia välissä, vaikka sä et megamit. Tää on jotain jäätynyttä paskaa. Laitetaanko? Tuossa on muu koppi. Takalinjaa välillä. Hyvä seivi! Vähän evästä välillä. Thank you.
Jarrut auki, jarrut auki! Hyvin tulee! Come on! Come on! Se meni hyvän näköisesti. Ready tos! Siitä lähtee kausi käyntiin. Normaalit aukioloajat. DH-kisat on huomenna. Tänään oli aika jo ja nyt vaan kaikki ajaa.